voiko taivaaseen päästää lehmääkään? Sano, miksi tähdet ovat niin pieniä? Miksi ei katolla kasva marjoja? Miksi ihmisellä on vain 10 varvasta? Onkohan kuolema hauskaa vai vaarallista? Miksi ei kyyneliä saata juoda? Siinähän oikea kaiken kyselijä, mutta nyt on minun vuoroni kysyä. Kuuntelehan. Vestman viiki tietä ratsasti, jolla hän nuorukaisen kohtasi. Kuulepassa nuorukainen, mitä sanon sul. Taidatko sä vastata nää kysymykset mul? Olen minä oppinut vastailemaan. Viisaan järjen antoi mulle Jumala. Jos sä tahdot kysyä ne kysymykset mul, niin mä tahdon vastata ne vastaukset sul. Mikä sitä lintua vikkelämpi on? Mikä sitä korppia mustempi on? Mitkä ovat valkeammat joutsenia? Ja mikä huutaa kovemmin kuin kurki? Ajatus sit lintua vikkelämpi on. Synti sitä korppia mustempi on. Enkelit on valkeammat joutsenia, ja ukkonen huutaa kovemmin kuin kurki. Mikä sitä ympyriäistä ympyriäisempi on? Missä ne kirkkaimmat kynttilät on? Missä ompi maajansa auringolla? Ja missä ovat kuolleen miehen jäljet? Mikä se laviamman sillan rakentaa, jonka alla kalaset ai virras vaeltaa? Mikäs on se niin sangen laaviatie, jota myöten ihmiset ain keviäst vaeltaa? Aurinko se pyöreä ja ympyriäinen on, taivaalla ne kirkkaimmat kynttilät on. Idäs ompi maajansa auringolla, ja haudas ovat kuolleen miehen jäljet. Talvisen laviamman sillan rakentaa, jonka alla kalaset ain virras vaeltaa. Helvetin tie on se laavia tie, jota myöten ihmiset ai keviäst vaeltaa.